Mä oon Tommi Kyyrä, toimin musiikkituottajat IFPI Finlandissa apulaisjohtajana ja oon myöskin Emma Gaalan vastaava tuottaja. Emma School on järjestetty nyt jo useamman vuoden ajan. Emma School on siis musiikkituottajien ja Helsingin kaupungin yhteinen projekti, joka on toteutettu tämän Emma Gaalan ympärille. Tavoitteena on se, että me tarjotaan helsinkiläisille nuorille mahdollisuus tutustua musiikkialaan ja ehkä sellaisiin ammatteihin, jotka ei ole aina niin kuin eniten näkyvillä, eli ei niinkään itse artistin tai esiintyjän duuneihin, vaan siihen, että mitä kaikkea tähän musiikkialalla toimimiseen liittyy. Yleensähän me ollaan nämä Emma Schoolit pyritty toteuttamaan silleen, että nuoret on tullut joko tänne meidän toimistolle, ja sitten sen jälkeen käyneet vierailulla niin levyyhtiöissä. Mutta tänä vuonna pandemiasyistä johtuen nämä toteutettiin nämä workshopit virtuaalisesti. Tuntuuko se sussa itsessäsi joltain? Sulla on tarve. Sulla on tarve sanoa, sulla on tarve ilmaista, sulla on tarve tulla kuulluksi. Ammattitaito tulee siitä, että me yritetään löytää artistista ne puolet, jotka siitä tuntuu itsestä niin kuin oikealle ja tehdä niistä niin kuin muita ihmisiä kiinnostavia. Jos olet artisti tai olet manageri ja haluat itsellesi asiakkaan tai toistepäin, niin se on hirveän tärkeää se tutustumisvaihe myös, että ymmärretään, että on sama tahtotila tehdä asioita. Tänä vuonna meillä on ollut myöskin yksi workshop, jossa on keskitetty osin niin case-esimerkkien kautta siihen, mitä musiikkikustantaja tekee ja mitä levyyhtiö tekee. Tänä vuonna on myöskin erikseen vielä tällainen mentorointisessio, jossa sitten nuoret pääsee esittelemään omia projektejaan ja mahdollisesti kyselemään jeesiä siihen. Nämä on ollut älyttömän mielenkiintoisia ja mukavia sessioita toteuttaa myös niin kuin meidän vinkkelistä. Että on ihan älyttömän hyvää palautetta, mitä saa nuorilta alaan liittyen ja huomaa, että miten valveutunutta uutta jengiä toivottavasti musiikkialalle on tulossa. Kiitos teille ja kiitos osallistujille. Kiitos teille. Kiitos.